Sä oot niin kaivannut tätä. Äänen avaus! Tulin itseni vapautuneeksi. Kuinka vapautuneeksi sen näemme videon aikana. Remo täällä ja leppoisaa viikon alkua kaikille. Mä nauhoitan tätä betan back openingia toinen päivä elokuuta, eli mä en tiedä yhtään, että onko tää jo päättynyt varsinaisesti. Se piti päättyä 4. päivä. Mutta ei saattu pidentää sitä niinku viime vuonna. En tiedä. Mut sen mä tiedän, että täällä on 32 pakettia avattavana tässä betassa. Tässä betassa, jossa nimenomaan näitä pakettia avaamisesta nyt sitä hyötyä riittää. Vaikka tää pelin jatkuvuus jääkin hyvin vähäiseksi, niin ei kai tästä nyt sitten viihdearvoa katoakaan, vaikka tää nyt on pelkästään beta. Ja tää on ihan järkyttävän kokoinen back opening. Mulla on näitä paketteja näin paljon, nää on kaikki. Pitää mennä oikein toiselle sivulle, nää on kaikki näitä 3 tonnin 15 kortin paketteja. Eli mä en tiedä paljon tästä lähtee vielä pikamyynnillä, tai jos jaksaa pikamyynnillä, koska tässä on 32 pakettia. Jos nää kaikki laittaa setteihin, se kestää ikuisuus. Joten en mä tiedä, kai sen pikamyynnin voisi kohottaa siihen lukemiin, että pääsis yli 100 tonnin back openingin, mutta en mä tiedä, tässäkin on jo sen 96 tonnin edestä kamaa. Itse asiassa tää on, kun tässä on 32 pakettia, tää on isoin back openingin, mitä mä oon ikinä tällä kanavalla tehnyt. Jos siksi varmaan, ettei mene liian turhan pitkäksi, niin kannattaa aloittaa jo hyvin nopealla tahdilla. Mä ajattelin, että näitä koko animaatioiden nyt ei jaksa katella kuin ehkä tän yhden paketin ajan. Kun tää tulee Brandon Manning. Jaksaako näitä nimiä sanoa joka paketin kohdalla? Antti Niemi, Tomas Hertel, 85, joileksa! Olisi kyllä niin lähellä, ettei olisi päässyt tuolla CG-synergialla tiimiin jo alun perinkin. Mut mitäs näistä paketeista nyt yhteensä sitten? Melkein tonni pikamyynnillä! Ja kun mä mietin näitä paketteja, niin jaksaako näistä näitä settejä tehdä, niin... Pitäisikö vaan pikamyynnillä on kaikkia vaan lisää paketteja? Ei. Mistä nää kaikki kokoelma? Ja seuraava paketti, ja täältä tulee Nick Leddy! Abbott. Onks tää ollut tää CG? No mulla on toi valmentaja. Atkinson, 86. Noin hyvä jo tänä vuonna. Mä en muista, että pelastakin pisteet elliskauden, mutta pelas jostain Kolumbuksessa, siis haloo. Ruthu. Ja kaikki kokoelma. Sinänsä kun tää on Ovechkin aina joka paketissa, niin ei voi sanoa enää niinku NHL 14, että mitä Sedini antaa. Mitä Stamkos antaa. No tää tulee 86 taas vaihteeksi, mutta 86 on aika peruksia. Sit kun pääsee sen yläpuolelle tässä petassa, niin ehkä se on sitten jo jotain enemmän kuin sen 500 arvoisia pelaaja, niin siihen kyllä vaatii se 87 jo pikkuhiljaa sieltä tässä vaiheessa. Kun tulee Kreider, katon 250. Joo, tää menee kyllä niin nopeasti, kun tää ei nähtävästi tuu oikein mitään. Taitaa mennä niihin setteihin, jos täältä nyt ei oikeesti tuu mitään. Mä oon nähnyt, että jätkät vetää täältä siis... Oi, no hiilikeräilykortti viime... 50. Ja Niskanen. Eikö näistä pitänyt tulla sitä kamaa niinku ihan törkeen helposti? Mitä mä täällä teen? Saan näitä 200 arvoisia pelaajia. Milan. Semen. 150. Ei kukaan halua näitä maalivahteja. Toinen hiilikeräilykortti. Kai noissa jotain settejä saa. Ekblad, 1200. Not bad. Paras tähän mennessä, tai no siis mun kohdalta paketeista on se 90 X-Man Larssonin Hutlive. Mutta eikö se ole nyt nykyään Team of the Week? Hutlive on niin PS3. Mika Zibanejad, Boone Jenner. Ja seuraavaa. Saman tien kyllä menee sentään nopeasti ainakin. Kun ei tarvii välittää, että mihin näitä oikein näitä kortteja tunkee, kun voi vaan niinku... Olis joku bugi tossa animaatiossa, en tiedä. Neuver, Vermet ja Ekblad taas. Ja Artem. Ja seuraava vuoro on taas ohitetaan, ja täältä tulee väärä Benni. Uudinno Panarin, sentään 2700. Jaager. 150. Ja kolmas hiilikeräilykortti. Artistis. Ja Jukstad, mulla oli jo omassa joukkuessa. Mä en tiedä mikä toi pieni Ultimate Teamin logo tossa oli, joka meinaa sitä, että tää on se 3 tonnin vai 1500 paketti. Milläköhän erottelee ne muut paketit? Onko se se juttu, että se on niinku joku isompi kuin suhteessa muuhun, mutta isompi suhteessa mihin muuhun? Tuleeko tuo sama logo olemaan, pikkulogo olemaan jossain bronssi- ja hopeapaketissakin? En tiedä. Sheehan Spooner Iginla Williams taas 86. No siis muistakaa tässä, että nämä reitingit, mitä tässä betassa on, niin nämä ei todellakaan lopullisia. Ne on ihan uudelleen tehdyt sitten oikeaan peliin. Mä oon ihan varma siitä. Ne ei ole ikinä ollut missään betassa tai demossa lähelläkään lopullisia. Niitä mäkin on 250. Miten se on noin vähän? Ihan absurdia nää hinnat pikkuhiljaa. Larsson, Grubar, Johansson, Hörnqvist, Fowler. Mitä? Onks täällä kaikilla paketeilla sama pikamyynti, 980? No sit kuulostaa aika legit, että kulutuskortit, niin nehän on nykyään kaikki unraaneja, niin ne ei oikein voi ehkä vaikuttaa siihen kokonaisuudessaan siihen, että paljonko se pikamyynti sitten on hossa. Kattokaas nyt siis, ei. Ei kyllä ihan täsmää. No, Ehrenhoff sitten on vielä pahempi.
870, nyt ei ollut sama pika myyty. Se oli vaan jotain sattumaa. Naila Jakubovka ei ole enää harvinainen. Äijän aura himmentyy kyllä pikkuhiljaa. Mä en edes tiedä missä vaiheessa mennään, kun mä en oo kattonut tän pakettiruudun ulkopuolelle vielä missään vaiheessa tän pack openingin aikana. Koska täältä ei vaan tuu mitään muuta kuin milloin lusit 700. Ja taas hiilikerelkortti. Homma, että Savaglon ja Devilsissä, niin tää on... Niin milloin tää kokoonpano? Tää rosteri on, mikä tässä betassa on, niin tää on 15. kesäkuuta lanseerattu, koska tässä betassa Teräväinen ja Bikkel on Karolainassa ja Kolikosken treidit vahto 16. päivä, Teräväisen 15. Dubnik 350. Zuccarello 450. Zuccarellokin oli lähellä, että se olisi päässyt tiimi Offensive Juggernautilla, mutta kun se on niin pieni, miten se voi olla Offensive Juggernaut? Se oikeesti. Sen lämärin voimahan on käytännössä ei mitään. Mitäs täältä tuli? Erik Jonssoni. Taas hiirikeräilykortti, kyllä. Niitä tekemään settejä niistä. Tän piti olla betan back openingi. Tän piti olla ylimääräisesti paras back openingi ikinä täällä, mutta kun ei siltä oikein näytä. William Nylander. No sit saa varmaan enemmän kuin monista muista Unrar-pelaajista kuitenkin. Henry Colson ja Gallagher. Ei oo kyllä oikein vakuuttanut. Ei yhtään yli 87, vaikka sen piti olla. Mä nyt tässä taas toistelin itteni, vaikka ne piti olla niin sanotusti helppoa mukaan vetää täältä vaikka mitä ihmeellisiä äijä. Täälläkin Eberle parhaimpana. Kultasopimus. Tonnin viimeisin myynti. Paljon sitä on vielä jäljellä kattoo tähän suuntaan. No ei enää paljon mitään. Käsittämätöntä. Mä olisin voinut tässä rahalla ostaa vaikka joku Totvi Ovetskin ja jotain muuta hauskaa. Se ei nyt sit sentään. Gustav Nyqvist, 500. Hyvä synergia, syöttävä pelirakentaja. Siis tää jätkähän on ihan sniperi eikä mitään muuta. Fanoff, Zajac. Niin vähän paketteja jäljellä, että mitäs mun piti sanoa tästä vielä, tai mitä tuli mieleen. Niin, jos katsotaan tonne kokoonpanoon, kun voi luoda joukkuetta, niin siellä oli esimerkiksi Ruotsiliigan pelaajilla oli päivitetty pelaajakuvia ekaa kertaa 5 vuoteen. Mä siitä mainitsin jo Twitterissä, mutta sehän oli ihan käsittämätön. Melkein 3 000. Ei paljon muuta kuitenkaan. Kutscher. Et siellä jos menette kattoo, niin näette jo paljon semmosia ihan uusia kuvia sieltä Ruotsin liigasta. Päivitti melkein kaikille uudet kuvat. Sitten mä katsoin ne ECHL-rosterit kokonaisuudessaan, että mitä sieltä löytyy. Ja aika hyvin Mark Dekanik 77 kokonaisuus, koko liigan paras pelaaja. Paras kenttäpelaaja taisi olla kuin 73 kokonaisuutta. Joo. Tulee siitäkin hienoa. Tää paketti ei niin hieno kuitenkaan ollut. 86 joo, mutta eihän niistä mitään saa. Tässä vaiheessa enää. Paketit käy vähiin. Pitäisikö mun järjestellä jotenkin noita pelaajia, mitä mä sain tuolta paketeista, että vois avata vähän lisää vielä. Kuri Kutserovkin 3 000. Ja mä oon kuullut sitä, että ne 1 500 paketit olisi ollut jotenkin parempia kuin nää 3 000. Mä otin nää 3 000 paketit ihan vaan sen takia. Taas hiirikeräilykortti. Että mä otin niitä 3 000 paketteja just sen takia, että nää pystyis avaamaan mahdollisimman nopeesti. Että jos 1 500, niin siinä olisi niinku tuplasti enemmän avattavaa. Mulla olisi 60 pakettia täällä. Tosin mä en tiedä, että onko se 50 pakettia yhä se raja tässä, että paljonko saa olla avaamattomia paketteja. Tataan 2. Hagelin oli myös tosi lähellä, että olisi päässyt tiimiin, mutta en ottanut kuitenkaan. Se mikä tiimi mulla sit nyt oli siinä edellisessä beta-videossa. Itse asiassa tää on toiseksi viimeinen beta-video, niin siksi mun piti höpötellä tähän näitä joutavia näistä Ruotsin liigan pelaajakuvista sun muista. Koska se viimeinen beta-video tulee olemaan sitten EASHL:stä. Mä en tiedä mikä se tarkalleen on, mutta mulla on siinä huono 87. Wow. Peräti 650. Oh. Ja huomaa jo näillä on näitä merkkejä täällä. Tommonen niinku duplicate item merkki tossa oikeassa kulmassa, että omistat näitä enemmän kuin yhden kappaleen. Niin mulla on siinä beta-videossa tällä hetkellä, niin tällä hetkellä, 2. elokuuta, eli päiviä on vielä jäljellä, niin siinä on, mitä mulla on, 6-7 tuntia melkein materiaalina otettuna EASHL:stä, että saas nähdä miten sitä jaksaa oikein työstää tässä, mutta nyt työstetään tää back openingin loppuun tästä. Sieltä tulee Cam Ward! Lehtonen. Sitten mä en myöskään tiedä, onko tässä mitään rajaa varsinaisesti näillä kulutuskorteilla tai mitään, onko se 200 niin kuin viime vuonna. Ei ole vielä ainakaan, vaikka mä yli 30 pakettia tässä tuun avaamaan, niin tässä vaiheessa ei ole vielä näyttänyt mitään ylärajaa sille ainakaan. Ja se on hyvä, että mä voin omistaa näitä kortteja, niin kuin samaa korttia varmaan joku 10. Onko siinäkään rajaa, että kuinka monta korttia mä voin omistaa samaa pelaajaa? Siis kuinka monta samaa pelaajaa? Koherentit lauseet ois kyllä ihan jees tässä vaiheessa. 100 viime myyntiä kaikille. Miksi mä oon pikamyynyt noita? Noista tulee ihan älytön työ niinku pikamyydä noi sitten melkeinpä yksitellen jostain kokoelmasta. Tai en mä tiedä miten toimii tässä pelissä. En oo vielä käynyt edes kokeilemassa. Täältä Horvat, se oli jo jengissä. Ei täältä sitten muutakaan. Mitä tää Farsamin pelaajakuva on kyllä jotain pielessä?
Ja seuraava taas, kyllä näet tosi ihan liukuhinnalta. 20 minuuttia nauhoitus tässä vaiheessa. Ja sitten kyllä aloitin jo vähän etukäteen, vähän synkronoimalla. Koska, niin vois puhua tosta, Max Domi 100. Niin vois puhua tosta kamerasta, mikä mulla nyt on taas käytössä, että mä puhuin siinä vuonaa videossa, mikä tuli monta kuukautta sitten jo 4 vikaa. Niin siitä, että sen ei ollut mun kamera, se oli mulla lainassa, no nyt sattuu olemaan silleen, että toi mun kamera ihan virallisesti ostin sen sillä jätkältä pois taas hiirikirjaille kortti, että se on nyt sitten mun virallisesti käytössä ihan milloin haluan, mutta muistutan siitä, että se on kyllä aika vaikea työstettäväksi tässä. Et sitten vielä sitä työstettävyyttä lisää vielä se fakta, että tossahan on 0,2 sekuntia tota kun nauhoittaa videoita tuolla Facecamilla nyt. Ei ollut silloin vielä guonaa videon aikana, kato Jordasta on näkee 350-87. Niin silloin siinä ei ollut vielä sitä 0,2 sekunnin eroa siinä tahdissa, kun ääni ja kuva ei ole siinä ihan synkronoitu, siinä tulee vielä lisää edittiä. Sitä kautta siihen systeemiin. Fikat 2 enää. Opelin näitä animaatioita tässä nyt, kun en ole keskittynyt tarkemmin näihin paketteihin. Leiner 100. Siis oikeesti, you got to be kidding me. Tää on viimeinen. Ja Gustav Nyqvist. Tää on käsittämätön. Miten kaikki jätkät vetänyt jotain Totvi 90 plus jotain hulluja äijää. Ja sit täältä tulee jotain eläkeläisiä. Älytöntä. Mitäs mä nyt teen? Vois tehdä nää hiiret pois täältä. 7 kappaletta tuli. Tää on taas henkalaulun vauhtia näitten suomennosten kanssa. Koko setti. Jos mennään tänne synergiasanastoon, niin täälläkin on... Tulee vaan kysyttävää teiltä, että kai te ootte käyttänyt mailataklausta aika paljon tässä 17. Joten homma jatkuu, sillä mä sain 7 lisäpakettia niistä hiilikeräilykorteista. Ja näin näitä 15 kortinkin vielä. What? Kyllä tuli helposti. Ja sieltä tulee lisää. Se alkaa tuntua jo ihan järkyttävältä. Nielsen Staldumolin Stafford. Svensson, Gallagher, Glendening. Hossa taas. Tää on ihan järkyttävää. Täältä lähtee tulevan mitään muuta kuin hiirejä. Pimeä Hudler 200. Stahl, Pötker, Morrison, Brown, Shane, Ghost. Oisko nytte hei? Lusikoija. Vatanen, Larkin 300. Mut se ei oikeesti oo noin hyvä. Kattokaa näitä statsia, kun tää on tästä edellisestä päivityksestä. Tää on ihan huono tää Larkin. Ja seuraava taas. Kyllä nyt ei vaikka tosta tulee, mutta mä... Spetsa! 900. Jotkut oikeesti näköjään haluu se. 2 vikaa, mut ei nyt oikeestaan, koska hiilikeräilykortteja nähtävästi riittää. Little, ei niin pieni, mun tiimissä on ihan hyvä. Richards on takas hutissa. Söderberg on noinkin hyvä. Berglund ei oo kehittynyt mihinkään vuosi. Tältä istumalta viimeinen. Paul Martin, eläköitynyt herra. Ehdottomasti kanssa statsit on ihan pielessä. Dubinski, McKinnon taas. Sitten 2 hiilikeräilykorttia käytetty vielä 2 lisäpakettiin. Tässä ihan loppuu. Paketin perällä Bobby Ryan. 800. Miten mä jaksan myydä nää kaikki? Mä voin pistää nää kaikki johonkin setteihin nää jätket, kun en mä jaksais myydä näitä. Näitä on niin paljon, kun avattu mitä. Melkein 40 pakettia tässä vaiheessa. Mutta jos täältä ei tuu hiilikeräilykorttiin, tää on kyllä viimeinen, koska siis pitää nyt joku raja olla tällä videon pituudella ensinnäkin, ja sitten myös, että kuinka monta pakettia ylipäätänsä mä jaksaa avaa tässä putkeen. Kun täältä vielä Itävallan logo. Riley Sheehan ja hiilikeräin. Tatarkasi 6 paras. Aha, 1 vielä. 42 pakettia. 126 tonnin edestä beta-paketteja. 87 parhaimpana. Ei voi... the fuck is this? Eli 43 pakettia, 129 tonnia betas. Ja nyt on se viimeinen, kyllä mä tiedän sen. Ei todennäköisyydet vaan sano, että ei täältä voi tulla hiirikeräilykorttia enää. Vaan sieltä tulee Antti-niemi, Andy Green, Evander Kane, 200 peräti, vaikka on 86. Siellä se kyllä päättyy. Tulee supertähti Talbot, tää oli inside, mutta joka tapauksessa, tai no en tiedä, ketkä kaikki lukee tiettyjä juttuja. Se oli siinä. Kun ei vaan, kun en mä pääse näistä paketeissa mihinkään. Tää on se syy, miksi mä en jaksa tehdä näitä. Nytkin petassa vielä uhraan näitä kolikoita ja kaikkea ihan huolella. Kaikki pistin, mitä mulla oli. Ja vielä sain apuakin Attenolla Yköseltä vielä lahjoituksenkin muodossa 20 tonnia plus Roman Josin siihen päälle.
että joo, kiitoksia se vaan siitä ja näin. Ja sen käytin paketteihin. Koska siis tää beta nyt on täällä vaan sen hyvin lyhyen aikaa, niin mitäs näin nyt tekemään. Mut kun siis mun pakkatuori on niin brutaali oikeesti, siis se on aivan nollissa. Mä muistan, mä pistin siihen, muistatte sen edellisessä Pack Opening-videossa siinä ristolaisen kivöveen kanssa, että pistin mut sinne pakettiin ja siinä oli 79 pakkaa, niin mut ei, sehän on ihan liiottelua, se on aivan absurdia, se on oikeesti 36. Mut se oli siinä tältä erää ja näkemiin petan hutin parista. Sitä nyt en tässä enää tuu videoida tekemään siitä nyt enää. Aha, no mennään sinne sitten vaan. ESAILEMAAN EASHL. Heippa!